Tervetuloa mun ensimmäiseen pitkään videoon. Tänään pelataan lumilautapeliä. Tämä on sponsoroituna EA Sport. Tässä tää on niinku City. Mä pelaan Halfpipe. Mä pelaan City mappia. Ja sit mä pelaan ihan ekana mä pelaa niinku mitä tässä nyt näkyy, tässä tämmönen lumivuori, vähän niinku Alpeilla olis. Ymmärrättekö? Sit lähtee. Mä aloitan peli. Katsotaan. Jättäkää kommentteihin, mikä skini teidän mielestä on paras. Onko Sue, Muddy, Boysome, Grief. Mä tykkään ainakin pelata täällä Griefia. Sitten tämmönen. Sitten on Nike, Max, Ale, Core. Mä tykkään pelata tällä Griefillä. Nyt mennään Sunny Jump -nimiseen mappiin. Se näkee tossa oikealla, että kuinka pituinen se on. Tässä tulee noin 10 minuutin video about, jos te ette jaksa katsoa, mutta muistakaa, se on 5 sekuntia aikaa subscribata ja laikkaa. Muuten mä en aloita pelaamaan, muuten mä ootan niin kauan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nyt on pitänyt subscribea. Sitten aloitetaan. Nyt alkaa 3, 2, 1. Oi, mä oon 6. Keulii. Mä ehkä voitan tai jos mä oon tosi hyvä. Mä oonkin. Ja arvatkaa mikä. Mä pelaan Pleikka 2. Ei saa laittaa kommentteihin silleen, että miksi sä pelaat Pleikka 2. Tai silleen, koska muuten sä voit saada bännit siitä pelistä, mitä sä pelaat eniten. Kun mä näen kaikkien teidän nimet silleen, niin ei kannata laittaa mitään tuhmaa tänne. Muuten mä saan bännit sun lempipelistä. Tuossa vasemmalla ylhäällä näkyy, että mä oon 6 pelaajasta. Nyt tulee tämmönen jättihyppy, nyt mä tein hienon tempun. Tuossa edes näkyy mun pelaaja. Ja sit on mittari tuossa vasemmalla keskellä. Kun tuossa vasemmalla keskellä ruutuu, niin se näyttää, että kuinka prosenttia mä oon mennyt tästä mapista. Ja nyt tossa näkyy, että toi vastustaja on näkyy tossa kartalla, kun se on tarpeeksi lähellä. Ja mä näen se itse tässä. Seuraava mappi tulee olemaan Halfpipe. Muistakaa se. Ette saa missaa. Ja please kommentoikaa, että Edmaster on paras. Ja subscribeatraa Edmasteria. Voitte myös laittaa kommentteihin, että mitä kieltä te puhutte, mitä kieli te osaatte. Mä osaan englantia, suomea ja ruotsia. Kelatkaa sitä. Nyt vähän kaatui. William. Tuossa oikealla keskellä näkyy, että kuinka paljon niinku boostia mulla käytetään, että mä pääsen kuinka paljon niinku kovempaa mä pääsen. Nyt mä käytän sitä. Tässä nyt mä melkein saan tän vastastakin. Nyt mä oon 1, se näkyy tuolla kultaisena ylhäällä. Sitten tullaan melkein 85% mapista ollaan päästy läpi. Tästä voi melkein, mä en oo ikinä päässyt 1 tässä mapissa. Ja laittakaa kommentteja, että onks nää hienot trikit, että pitäisikö teidän oppia nää tekee. Laittakaa vaan rohkeasti. Muistakaa laittaa, että mitä kieltä te puhutte kotona ja mitä kieltä te osaatte. Ja tässä näkee miten kova menee ja tossa on niinku mä tulin. Niin, tässä kesti 3 minuuttia. Vain 3 minuuttia, kelatkaa. Nyt mä menen
Pipe-nimiseen mappiin. Se on semmonen niinku, että vähän niinku kuppi, mutta siitä on otettu ne yhdet reunat pois. Mä voin näyttää kohta. Tässä se on tämmönen aika lyhyt, mutta nyt tulee hieno setti. Muistakaa se. Kattokaa ohjaat, miten hyvä tää on. Näyttääks hyvältä? Nyt on. Nyt alkaa. Mä oon tää Kofi-niminen tyyppi, kun tää on hyvä. Mä tykkään tosi paljon pelata tällä. Nyt jos on aika subscribe ja laikkaa, kun mä sanoisin alussa, että teidän piti tehdä se. Jos et oo tehnyt, niin tehkää se ihmeessä. Kun se auttaa mua tosi paljon. Sitten kun me saadaan 3000 subscriberia, niin me tehdään joka päivä kesälomalla video. Jos saadaan vuodessa 1000 subscriberia, niin mä teen piilosen mun pikkuveljen kanssa. Ja mikä teidän lempipeli on? Mun lempipeli on Fortnite. Ja tää on mun toisiksi lemmin peli. Mulla on ite tietokone kotoa, millä pelaan Fortnitea. Sit mä tykkään tehdä tämmösiä YouTube-videoita. Tää on ihan mun lempparia puuhaa. Mä ja mun pikkuveli ollaan saatu hirveesti subscribereita. Niin nyt olis aikakin. Se on hirveä kiitos, jos te autat saamaan enemmän subscribereita ja laikkeja. Niin sit me voidaan tehdä tonnihaaste, että kuka selvii vaikka pisimpään jossain kylppärissä, niin voittaa. Ja Edmaster-kanava on perustanut musta ja mun pikkuveljellä. Meillä oli idea rupee YouTubettaa. Nyt mennään viimeiseen mappiin. Nime on, arvatkaa se on Metro City. Tämä on aika vaikea. Älkää ihmetelkö, jos mä vähän kaatuilen ja niin. Mutta jättäkää kommentteihin kyllä, että onks teillä pleikkari tai tietokonetta tai PC tai mitä niitä on, Nintendo Switch ja mitä niitä on. Ja kommentoikaa lempipeli. Nyt mä voin vähän katsoa, että mitä pelejä mun pitäisi tehdä eniten, mitä tulee siihen kommentteihin, että vaikka Fortnite voisi olla seuraava video. Nyt vedettiin reidi. Tää on Toinen! Nyt meni ikkunasta läpi. Mä en oo ikinä tehnyt tota. Tää on vasta toinen kerta, kun mä pelaan tällä ja kattokaa mitä hyvä mä oon. Vähän kaadu. Nyt näkyy, että mä oon kolmas sija. Tää vastustaja on ihan tässä lähellä. Nyt me yritetään mennä salaista reittiä, joka nyt ei mene niin hyvin. Pääsin vihdoinkin tämän. Mä oon niin kauan odottanut. Nyt ollaan tämmöisessä, missä mä en ihan tiedä, kun mä en oo päässyt tänne ikinä. Tää joku tunneli, mikä on joku oikotie tänne yhteen paikkaan. Niin tässä oikotieltä saa vähän etumatkaa. Nyt saatiin kunnon reili. Tää reili on vasta huippuluokkaa. Kato, nyt mä oon kakkonen. Se vastustaja oli äsken, tuli mun takaa. Hei, tää toinen vastustaja on ihan tässä lähellä. Se näkyy tossa se näkyy tossa. Pitää vähän jarruttaa. Ai, offside. Mä oon ykkönen. Äsken oli ykkönen. Näittekö? Toi mittari käväsi ykkösenä. Tulee kunnon temppu. Te näette myös tuossa alhaalla keskellä, että mikä temppu mä oon tehnyt. Vaikka äsken tein jonkun temppu, mikä mä en itse tiedä, kun mä
itse laskettelen suksilla. Joskus on kokeillut lumilautalla, mutta se ei mennyt hirveän hyvin. Mursin olkapään. Kato, nyt mä oon ykkönen, toi vastustaja jää tänne takas. Mun pikkuveli osoittaa tuolla kepillä, että mistä mä tarkoitan. Ja tuossa oikealla ylhäällä, oikeassa kulmassa, niin siinä näkyy, että miten paljon mä oon, jos saa sen super uber, niin sitten on kaikista paras koko maailma tässä pelissä. Mä oon itse saanut super ube. Video taisi olla tässä. Muistakaa laikkaa, subscribe ja kommentoida, että mikä on teidän lempipeli ja millä te laskettelet. Lasketteletko laudalla tai suksilla? Ja mikä sun pleikkari tai onko sulla tietokone tai millä sä pelaat jotain? Ja ihmeessä tärkein näistä on mikä peli. Mitä peli on sun paras, kun siitä mä voin tietää mikä peli mä teen vaikka seuraavaksi, se joka saa eniten. Niinku, että siinä lukee, mä voin katsoa sit kommentteja kuka saa eniten niinku ääniä. Tai sille, että kuka laittaa eniten niitä Fortnite tai joku Roblox tai Minecraft nimi, niin mä voin tehdä sen pelin. No, nähdään seuraavassa videossa. Muistakaa, 1000 laikkia kuukaudessa, niin teen piilosen mun pikkuveden kanssa. Moikka, näkemiin!